Ja oikein paljon tervetuloa arvon pelikansapelailujen pariin. Se on Merkur linjoilla ja pitkästä aikaan. Joo, kyllä, näin se lähtee. Pelaillaan Deadly Premonitionia. Ja se on perjantai-päivä, kello on, en tiedä. On se jonkun verran. Todennäköisesti vähintäänkin sunnuntai, kun tätä katsotte. Mulla on siellä tuben kanssa ollut pieni ongelmi tuon yhden videon kanssa. Jostain syystä, tökkäsin mikrofoni. Jostain syystä se ei ole hyväksynyt mun videon asetuksia, vaikka ne on samalla lailla asennettu kaikki, miten aikaisemminkin, mutta en tiedä, ehkä se menee nyt sitten läpi. Siellä näytti vähän paremmalta ainakin. Mut joo, Deadly Premonition. Me jäätiin viimeksi tällaisen skenaarion, missä meidän pitäisi mennä. Ilmeisestikin niitä kaksosia juttelemaan. Joo, me saatiin selville, että sillä on jonkunnäköinen salaisuus kerrottu. Katsotaan voidaanko mä täältä... Main tärkeet area. Kyllä se menee, minne se menee? Se menee Forest Parkiin ja siellä on Forest Kazen. Okei? Okay? Ja Isaac Ingram ja Isaiah Ingram. Sekä Willy. Willyhan on se koira. FK the coffee. Mut meillä... Ui saatana, tuli kovalla. Kohta 10 000 rahaa. Ja meillähän on aikaa vaikka muille jakaa. Se on 12.10 kello ja 09-19 saadaan tuo tehtyä. Joten me mennään poliisilaitokselle syömään. Get in a car, lady. Siellä on ruokaa 9:00. Pyritään sinne täysin menemään. And today we're stuck here having to search for lost children. They're not lost. We're the ones who are lost. And so we are, Emily. Zach, we may as well have fun if we're getting lost. You sure know how to take your time in a time like this. Kyllä, jos jonkun kanssa pitää eksykys olla, niin kyllä se on... Oho. Kyllä se on Emil, kenen kanssa on eksyksissä, hello. Mutta niin tsekataan tuo kartta vielä nopeasti, koska mä en ole oppinut vieläkään tätä karttaa ulkoa. Poliisilaitos ei todellakaan ole tuolla suunnassa, vaan mä näkisin, että se on. Okei, nyt mennään pohjoinen, ei se tuollakaan, eli itään olisiko mahdollista. Tää, kato, kääntyy ja pyörii tää kartta, miten sattuu. Täällä on joku kolari kyllä tapahtunut. Siellä on Carol, Richard, ja siellä oli myös mun mielestä George. Ja siellä on kaksi aspektia, mitä ei ole vielä... Ja siellä on George. Mitä helvettiä tuolla on tapahtunut? Näyttää kyllä jonkun sortin kolarilta, mutta missä täällä on? Ja mitä mä haluaisin? Mä haluaisin pikkasen niinku sellaisen isomman tästä kartasta. Mikä? Juniper Farm. Mennä kyllä koskaan. Niin, täällä oli luitakin. Luitakin voi kerätä. Mä itse asiassa mietin niinku tossa yksi päivä. Töissä, että mitä kaikkea tässä pystyy tekemään. Luita voi kerätä, joo. Se on se juttu. Mut oikeesti nyt meillä on tää niinku tää ei se tuolla. Tuolla on galleria, elikkä sit se täytyy olla täällä päin. Meillä on tää niinku tää keskusta niin sanotusti hukassa. Ketä täällä on? Se on Milk Barn. Siellähän me ollaan. Jos me lähdetään tähän suuntaan. Kyllä! Siellä on lounas. Eli me päästään tästä kolarin läpi. Tai mitä ikinä siellä on kato. Elikkä tää tie, mihin suuntaan mä nyt kato. Elikkä periaatteessa niin kun mä käännyn ympäri. Tässä on tää päätie. Okei. Okay. Päätietä niin kun itäänpäin. That's the shit! Let's go! Oh, käsijarrulla. Ja sit lähetään. Nyt on suunta oikein. Niinkö ookin? On. Ja mun täytyy sanoa, että mä pikkasen kävin lunttaamassa internetistä. Ennen kuin rupeatte huutelemaan, niin ei mitään vakavaa. Mä tästä ollaan mainittu, tai mä ite oon maininnut muutamaan otteeseen. Talk! I can't believe two people have been murdered in our town. And now two young children are at the center of it all. I just can't come to grips with it. Crime will happen wherever there are people. And that's why we have our jobs. It might be easier for you because you don't live here. These were people that I knew that were killed. And the murderer might be someone who lives here in this town. It's really depressing. I know. But someone has to bring this murder to justice. You're right, I know. Look, sometimes I just think I'm not really cut out to be a cop. Not true, Emily. You have the potential to be a superb law enforcer. You can be emotional at times, but you also possess the most important. I do? What do you mean? What do you think? A sense of justice. Justice. I must admit, I'm surprised to hear such a... How should I say this?
such an obvious answer. I thought you'd say something else. Obvious or not, I joined the FBI in order to do what's right. And that's what's important. I understand, but still, you seem... I'm sorry. I need some time to think. Whatever do you want to think about? Justice. I want to think about justice. Zach, she's quite the philosopher, isn't she? Kieltämättä. Then again, death makes everyone a philosopher. Ja kai te ette voinut olla huomaamatta mun taidokasta ajamista. En edes katsonut. Oli silmät ihan jossain huomattavasti mielenkiintoisemmassa, mitä tie. Poliisilaitokselle, joo. Niin, mitä olin sanomassa, niin... Kyllä mä nyt driftaan täällä, yritän löytää reittiä. Tuonne sisällä rupeaa bensakin loppumaan alle puol tankkia. Sama paketti, jota me äsken ohitettiin. No niin. Kävin lunttaamassa interwebistä hieman, koska juttua on mitä mä oon puhunut tuosta Francis York Morganin autosta. Se on se puheenaihe tällä kertaa. Ja sehän on siis erittäin hieno auto, jos nähdään siinä peli alussa. Is there something you want to check out? Joo. Well, either way it doesn't matter. I can see you won't be rushed. I'm gonna go ahead, okay? Okay, that would be fine. Gotta head over to the place that Lily mentioned. Don't take too long before you catch up, okay? I'll be there. I'll be there. Joo. Eli siis se Francis York Morganin auto, eli voitais pikkuhiljaa niin kuin pyrkiä siihen, että saadaan feidattua tuo rötiskö ja saadaan oma auto alle. Ja mä kävin siitä, kommentteinkin tuli muutama, että sun pitää tehdä sinne junkyardille hommia. Sanottiin, että sun pitää kerätä kaikki kortit, että sä saat sen auton. Ja sen mä kävin tsekkaamassa, eli se on, kun junkyardille tekee sivutehtäviä, niin me tullaan saamaan se auto. Mä en tiedä, mikä tuo ääni oli, mutta se korjaa sen auton, ja se on se, mitä me tullaan tekemään. Eli ennen kuin nyt kun me ollaan saatu syötyä täällä, niin me lähdetään sitten käymään siellä junkyardilla. Kattoon, saataisiko me seuraavaa tehtävää. Just amazing. Ja mä nyt jotain taas tästä tosi radikaali, mitä mä varmaan tuun katuun myöhemmin, mutta se ei haittaa se. Vaan mä meen optionsiin ja mä otan brightness adjustmentia ja mä sitä lyön. Sitten se on. No niin, ei mitään hätää. Se on puolisvälissä. Okei, mä teen mitään sitä. No! Eikö totta kai mä haluan cancel. Koska mulla nyt tosiaan mä oon vähän... Mitä tää tekee? Nyt get the fuck out of here, man. Stop it! Joo, vaan tuo editointi on vielä mulla sellaista jatkuvaa opiskelua. Mä totta kai pyrin sitä aina kehittämään, että saatais sitten laadukasta tai aina niin... Thomas, missä sä oot? Kitchen room, et sä varmaan täällä. Mä menen tonne. Niin, sais aina videoihin pikkasen, tai pyrin aina saamaan sen mahdollisimman optimaalisen. Koska tosiaan se juttu on se, että nauhoittaessa niin värit pikkasen kärsii sekä kuva pikkasen tummuu. Niin mä sitten editointivaiheessa nyt oon mielestäni saanut sellaiset setupit, että ne vastaa sitä, mitä mä näen nyt ruudulla. Ja se taas tarkoittaa sitä, mä yleensä on sitä aina pikkasen kirkkautta säätänyt niin kuin peleistä heti automaattisesti, koska tietää, että se on pikkasen tummempi, niin nyt siellä on Thomas. Where are you? Get your ass over here! Niin nyt mulla oikein todennäköisesti on se, tai mä itse oon tyytyväinen noihin väribalanssiin ja sen semmoiseen. Hei Thomas, syödäänkö? Ah, what? Hey! Agent York, do you want lunch? Kieltämättä olisi ihan siisti. I wish I could help more, but... Okay. Yes, please. Good. I'll get something ready. Säännän taas hauska skenaario. Mikä? You know, this doesn't taste good today. That's not true. Guys, Thomas made us a fine lunch as always. We should at least try to enjoy it. You're right. We shouldn't be moping around, even more so in times like these.
I agree with Agent Morgan. Being so stressed out about our progress will only lead to mistakes. We should enjoy lunch. That's the very least we should do. As they say, the early bird catches the worm. Sheriff? George, you probably mean laugh and grow fat. Oh, shit. Yes, well, okay. Since we're all smiling again, let's get back to work. Oi, hyvä Jumala tämän kanssa. Tämä on taas näitä loistavia esimerkkejä siitä, miten siis draama saadaan nopeata vaihtumaan. Check the weather. Today is fine, clear day, a perfect day to have a walk. Selvä homma. Ja tosta parrasta oli kans puhetta. Meillä tosi viime kerralla oli aika sellaiset synkät skenaariot. Tekijä ei onnistuttu pelastamaan. Koska no ei nyt mitään sormia ruveta osoittelemaan, mutta George leikkasi vajeri poikki, joka sitten aiheutti jonkunnäköisen skenaarion. Joka sitten tappoi Beckin, mutta se oli aika surullinen skenaario. Siitä tosiaan tuo hieman alakuloisuus lounaalla. Eli kaksi ollaan murhattunut tästä kaupungista. Ja sieltä tuli juttua sitten taas smoothisti aasin sillalla siirrytään, niin Francis York Morganin parrasta, että kuinka paljon se pitkäksi se voi kasvaa. Ja se tosiaan, niin mä koitan, saanko onnistumisen. Come on. No se nyt on kasvanut jonkun verran, se itse asiassa kasvoi kesken siinä välivideo, mikä oli aika eeppinen, eeppinen skenaario. Mutta mun mielestä, siis mä en ole varma kuinka pitkäksi se kasvaa, mutta mä uskon, että tää alkaa olla aika lailla niinku finaali, että se ei enää kasva. Nyt vaihtelun vuoksi me otetaan tää auto, tää on helvetisti huonompi, mutta me otetaan se, koska me halutaan vaihtelu. Tää on hitaampi, ainakin jos ei muuta. Aina hyvä puoli, tuo kepsi on paremmassa paikkaa, että sä voit siitä katsoa. Ja se itse asiassa tosiaan se niinku toimii tuo GPS. Tää kääntyy huonommin ja tää on hitaampi. Oh. Mun mielestä oli hitaampi. Mutta nyt sitten käydään taas kartalla ja otetaan se junkyardi. Mikäs täällä menee? Quintan menee tuolla. Täällä menee nää suspect. Ja tää on tosiaan se on se limousiini, eli se on todennäköisesti Harry, eli Mr. Stewart, ja se hänen runoilijakaverinsa. Carol McLean, Cormac, Olivia Cormac. Joo. Mutta junkyard. Okei, se on... Se on täällä. Sitten tää. Lysander Junkyard, joo, eli tuo tie. Seurataan tää tie. Se menee tonne ja se menee tonne. Joo, eli tuosta päätielle ja oikealle. Se on se juttu. Tää itseasiassa tuntuu, että tää lähtee on tosta nopeammin. Mitä tää on isompi? Tää tosiaan tää kääntyy vähän laiskasti. Mut 4-5 täällä pääsee. Se on se. This case turned into a multiple homicide. Kyllä. What kind of motives turn a criminal into a serial killer? Is it hedonistic? Ritualistic? Copycat crime? Sex-related? Cannibalistic? From the Bureau of Statistics. These interesting ideas don't always really explain the real motive. They're just words. Phrases that the media uses to scare citizens. The spotlight falls on a mere 1% of all cases. Only the weirdness. You understand all this, right, Zach? No matter how bizarre a crime may appear to be, at the root, there is always rage and personal interest. Right, Zach? Most people simply don't kill for pleasure. Could not get out of common sense never applies to our investigations. Maybe we're lucky. Unlucky, depending on how you look at it. We end up working on those cases in that 1%. Do you remember, Zach? The first case we handled, just
just after becoming a special agent? No, let's talk about this another time. Et sä on tengillä muista. Meidän ensimmäistä skenaarioa, ja tosiaan siellä saa sit taas galluppia lyödä pystyyn, että kumman auton ääni on hirveä pitää vai sen toisen. Päästämme 50, sit rupee limitteri huutamaan sitä. On nää kyllä, on nää hienoja nää autot. Wow. Tänne mennään. Saadaan tota noin tehtäviä. Ja siis mehän voitais nytkin esimerkiksi ostaa häneltä uusi auto, mutta mä en sitä halua tehdä. Koska niin kuin mä sanoin, niin ne autot, mitä me häneltä Zach, ostetaan. Is something here that you want to check out? Kyllä. According to Lily, the twins should be with Kaysen. Joo, joo. Perhaps we should try going to where she told us they might be. Älä nyt rupea, täällä on tehtävä kyllä meillä. Niin ne autot on niitä, mitä nuo ns. Tärkeät henkilöt tässä pelissä käyttää. Esimerkiksi me viimeksi nähtiin se, oliko Karolin auto. Se, missä on ne liekit, niin sellainen me voitais esimerkiksi ostaa. Mutta se mun mielestä ei hirveän coolia, koska niillä on kuitenkin yksilöidyt autot. Niin me sit tullaan samanlaisella, koska meillä on se oma auto, mitä me halutaan. Talk! There you are, you came a good time, son. You ain't my father, god damn it. But don't talk. You have potential, soldier. I want you to take a look around J-10. I'll need high gear parts. They should be around there somewhere. Okay. If you can find them and bring them back to me, I'll be able to increase the top speed of your vehicle. Now that sounds like a plan. Hey. It's a fail-proof plan, soldier. You must learn to trust your superiors. Around J-10, then. Your orders are clear. Now roll out! Hoo-ah! Tai jotain. Ei tarvi katsoa listaa. Eli J10 on seuraava reikä, mihin me pyritään sukeltamaan. Siinä on J. Ja 10 on. Eli me lähdetään tästä niin kuin kiertään tää. 10 on... J on tuolla. Eli se on ihan tuolla reunalla. Mä uskon, että on pala kakkua. Jos mä löydän sen. Siis mä voisin periaatteessa kyllä käyttää karttaa hyväkseen, koska tää nyt ei oo se paikka, mitä me otamme kiertää... Tuolta. Ja nyt vasta huomasin, että tämä varmaan helpottaa isosti, jos me tota noin, niin käytetään tätä karttaa. Still pipe. Näin se tehdään. Tehtäväpuukko. Onko se niinku virallinen nimi? Ja tuolla on kolo. Tähän oli helppo. Yritän nyt edes. Se on siellä. Mä kyllä rikon nää ihan sen vuoksi, että mä mahdollisesti niitä voi löytää ihan. Ja siellä tosiaan sanottiin, että ei, älä saatana. High Gear Parts. Mitään video, ei, tätä peliä ei kuulemma saa offscreenilla pelata. Ja kyllä mä oon vähän samaa mieltä siinä määrin kanssa. Mä mietin silloin, että tekisinkö mä näitä tehtäviä offscreenina mahdollisesti, koska nää mitään hirveän diippiä settiä ei ole, mutta tota noin, niin... Kyllä tää on kuitenkin sellainen peli, että pirulauta, kyllä mä pääsen täällä. No en todennäköisesti pääse, mutta kannatti pääsen. Yeah, buddy. What do you want again? I got the part you want, so have you found what we need? Todellakin. Here. The girl in the woods. The Anna's diary. This is it. This will save your life someday, son. Okay. What's the story this time? Speed determines everything on the battlefield, life or death. You're not going to tell me another story about stomach pains, are you? Son, I told you already. Don't muck your superiors. It's a very serious story this time. It starts with a question. Why did we lose the battle? We had firepower and the air support in the beginning. But looking at the results of a war of attrition, we learned a lesson. We lacked speed when speed was needed. It was our superior's fault. We should have carried out a swifter attack. That would have saved more of our soldiers. Although crybaby Timothy was doomed either way. You really hated that sergeant, didn't you? Don't talk to me with that tone, boy.
Words cannot describe how much I hated him. I was at war with a crybaby. No one has enough lives to survive that. He poisoned us with our own food. Washed all our weapons with soap and water. Launched a signal flare thinking it was a firework. Set off countless traps laid by the enemy. More than half of the unit had to return home sick because of him. I don't know how much of this to believe. Believe as much as you like. I'll keep my side of the promise and get to work on your vehicle. Yeah. Saanko mä heti toisen tehtävän, koska mä halusin tehdä näitä heti, koska mä haluan mun auton. Well, if he hates that sergeant so much, why does he keep talking about him? And would a general really even have direct contact with a sergeant? Questions keep mounting. I've increased your exhaust and optimized your higher gears. That means you can drive at a faster top speed. But there's still plenty of stuff I can do to make your car go faster. Just come see me again and I'll customize your car a little more. I got need for speed. Mutta siis mä oon aika varma, että näitä itse asiassa ei loppupeleissä niin kuin hirveen montaa tehtävää ollut. What do you want again? You wanna talk? Talk to me. Rank makes the man. That's true, but then the man doesn't make the rank. Status isn't as important as self-confidence. Siinä oli päivän pro-tippi kaikille. Mut me ei näköjään saada, kyllä mä uskon, tässä menee varmaan tietty aika niin kuin, että ennen kuin voidaan niin kuin seuraava juttu ottaa. Mutta mä mietin, että tää voisi olla ehkä sellainen pelikerta, että me tässä pikkasen niin kuin, mä itse asiassa koitan toimiko tää, mä nyt painan kaukosäätimen nappia. Jöi, hyvä, mulla jää tuo. Mä audionauhoitan, en suinkaan Audacitylle, vaan suoraan Vegas Prolle, ja siinä se laskuri tikittää kauanko. Mä voin vaan painaa nappia, niin mä katson siitä, että kuinka kauan mä nauhoitan ääntä. Eli kauanko mä nauhoitan peliä käytännössä. Niin, voitais tehdä sellaisia asioita, mitä kaikkea tässä voi tehdä. Ensin me tarvitaan kahvia, mulla itellä on tässä, mutta Francis York Morganilla ei ole. Ja me itse asiassa voitais Georgin kämppä. Milk Barn on tuolla. Se on suspect. Mikä tehtävä tää? What is this? Emily's house. There's a mission in Emily's house. Voitais käydä Emilin kämpillä ehkä, eli tosta vaan oikea lähtkätä suoraan. Ja esimerkiksi voitais käydä kalassa. Kalastaminen. Ui saatana! God damn rascal! Se rupee väsyttää. Meillä tosiaan, eli me joudutaan käydä Milk Barnissa eka, koska sehän on kauppa. Mä käyn nostamaan sieltä kahvia. I need some coffee. Ja näin se yks on tossa. Miks mennä autoon täällä? Ympyrä sulkeutuu. Täältä aloitettiin ja täältä lopetetaan. Ei lopeteta siis, mutta niinku. Tänne palataan, sanotaan näin. Wow! Seinähän oli tiukka. Tiukka tyhjä käynti. Huhhuh. Siis ton auto mä itseasiassa niinku ostin, koska mä oletin, että se, tai toivoin, että se olisi ollut niinku Francis York Morganin auto. Ja tää esimerkiksi, tää on ihan saatanan nopea, jos mä nyt oikein muistan. Se ainakin näyttää nopealta. Se oli aika hankala hallita, mutta niin se on vaan, ne vaihtelee ne autot, kyllä siinä on. Turkey sandwich. Niin, meillä tosiaan viime homma, kun se tuo Pekin kämppäkeikka, niin se oli yöllä, niin meillä jäi yö ihan kokonaan käymättä läpi. Joten meillä sen vuoksi on parta kasvanut ja meillä on varmasti rupeaa puku kohta haisemaan, mikä ei ole hirveän siistiä. Ja. Keith. Meidän pitäisi käydä varmaan nukkumassa ja jossain vaiheessa. Koitan nyt pysyä paikalla, perkele. Hey bro! Yeah! Joo, ne on siellä, mutta mä haluan. Eikö mä saa ostaa sulta mitään? Mistä mä saan ostaa? Richard! Get your ass over here, let's talk. Sell us the daughter and now Quint lost his girl. Which you think has the worst? They're both pretty bad. Actually, I think Key has it worst, having support post-selling Quint.
Hyvä pointti kyllä. What do you think, Säge? Ja siis täällä kaupassahan on myös sivutehtävä. Puhun sulle. Joo, mut mä nyt... En. Mä haluan ostaa nyt tavaraa. Okei, ei sitten. Täällä on tosiaan sivutehtävä kans, mutta me ei varmaan sitä vielä sit saada, koska täällä on tavallaan tää keissi menossa. Mutta me päästään niinku vartiohommiin. Tai ei vartio, kun varastohommiin. Eli me päästään siirtelemään laatikoita. Se on sellainen puzzle-peli. Mut me nähtävästi ei nyt sitä saada tehdä sitten. Täytyy katsoa, onko mulla sitten kahvia itellä ollenkaan. Koska meillä tosiaan tuo väsymys rupeaa käymään. Ja siitä mä en ole tosiaan varma, että mitä se vaikuttaa väsymys sitten niin kun... Mä uskon, että siinä vaiheessa ruvetaan tarvitsemaan stabilisereita. Niitä mä en ole ikinä käyttänyt. Mutta mulla on sellainen vahva kutina, että kun väsymys tulee, niin mahdollisesti niin kun tähtääminen esimerkiksi rupeaa olemaan aika tuskasta. Väärä nappi. No ei se nyt vielä huolestuttava ole, mutta... Item. Siis meillähän on kahvi. Coffee black. Vielä pari kuppia. Ei mitään hätää. Mulla on ihan sama ääni aina kuin mä. Joo, on kahvi. Vittu, tää koko Greenvalen poliisi. Yksikkö tullut tänne kauppaan. Kyllä mä uskon, mä otan tän kuitenkin. Sittenkin. Kyllä saatiin nyt kuitenkin koitettua tuon toistakin autoa, se oli ihan kiva. Kato, tähän menee 60 jo nyt. Wow! Katsotaan, onko tässäkö se asustaapi. Sinne ei nähtävästi pääse. Okei. Mut joo. Voitais seuraavaksi tehdä jotain. Tää kyllä tulee pitkä ajomatka, koska täällä ei todennäköisesti ole vettä lähellä. No ei kyllä oo. Missä on vesi? Tuolla oli vesi. Täällä on vesi, ensin joki. Tarvitaan, siellä on. Eli mennään kalastamaan, koska tässä voi kalastaa. Eli me periaatteessa lähdetään tuonne gas stationille vaan, joo. Eli tätä tietä. Me nyt on vähän niinkun... Niin siis, eikö tuo on tuo tehtävä? Mä nyt oon hukannut itteni, tässä on tämmöntä pikanäppäimiä. Brian's House. Francis York Morgan. Ladies and gentlemen. Ja kun tän kartan, kun tän pitää pyöriä tässä itekin. Nyt on etelä, eikun pohjoinen, niin kuin alhaalla. Mut jos tossa on... Joo. Eli siis mä periaatteessa menen tolle tielle, käänny vasemmalle. Sit pik... Joo, okei. Okay. Mä oon nyt vähän... Suoraan... Iso tie. Multiple homicide young girls in that college town in Illinois. All the victims were cut open from the throat to the crotch. Ripped right open. During the autopsy, a second stomach was found inside the first victim's body. Of course, she didn't naturally grow a second stomach. One of the stomachs belonged to someone else. As more victims piled up, there was one with two hearts, two livers, four lungs, different organs each time. Of course, those extra organs didn't do the girls much good, right, Zach? Yeah, they say too much is never enough. In the end, we arrested a professor at the men's school. They found the body of his daughter, dead and missing organs, at his house. Do you remember what he said when we took him in? I was ordered to restore those deformed bodies back to normal. And remember who he said ordered him? An alien. Well, of course, we couldn't arrest an alien, so we arrested the professor instead.
Serial killers can't be caught by logic and common sense. I learned this the hard way. That first case taught me that. Since then, these cases just keep getting more and more complicated. It's a tough job. It is. Not getting experience while I was young would make the job easier. Aika niinku brutaali, täytyy sanoa. Siis tuo ensimmäinen keissi. Sarjamurha, joka siis lisäsi niinku sisäelimiä. Ensimmäisellä uhrilla oli 2 vatsalaukkua ja 2 maksaa ja 4 keuhkot ja 2 sydämet ja sitä rataa. Ihan sen siisti juttu. Nyt mennään kalastamaan, koska kalastaminen on rentouttavaa ja meillä ei oo mitään muuta kuin aikaa, niin kuin Vin Diesel sen niin hienosti sanoo. I got nothing but time. Fish! Ei perkele! Meillä ei oo onkea. Se on se juttu. Meillä ei oo onkea. Kato, kun siellä ne hyppii. Lohet loikkii vaan. Missä ne nyt menee? Mä en tiedä mitä. Oi! Saatana. Hirveä mötkö. No ei sitten kalasteta perkele. Lähdetään tekemään hommia. Ei siinä muu auta. Mä niinku ajattelin, että nyt me päästään vihdoin sitten niinku rentoutumaan. Mutta mä lupaan, me tän pelailun aikana tullaan. Siis ei tän pelailu kerran, mutta tän, siis tän Let's Playn aikana. Me tullaan vähintään kerran kalastamaan. Koska se on, se käytännössä tapahtuu, että siinä on sellainen... mä lähden täysin täältä pois. Siinä on sellainen vähän niinku hedelmäpelityylinen juttu, mikä rullaa. Sitten se pitää johonkin kohtaan se pysäyttää. Siellä on niinku, siellä on jotain itemeitä, sit siellä on itse asiassa niinku kala. Ja sit siellä mun mielestä on myös se Annan kuva, ja mä en itse asiassa ole varma niinku, se jotenkin saattaa niinku, tai todennäköisesti tulee helpottamaan sitä itse tehtävää tai jotain vastaavaa. Tai jotain lisäinfoa. There's another really bad one around this time of year. 3 years ago. Remember that? Yes, that's right. That one. Multiple homicide, same MO, across Utah, Colorado, and Missouri. The victims were all average married housewives. But after being run over so many times by a car, they didn't look human. Ah. 5 victims in 2 months in the 3 states. The way he killed them was always the same. But aside from that, there was nothing that linked the victims together. Well, they were all married. Age, race, nothing else matched up. Time-lapse and fragments of paint ID'd the car that was used. That's where things got really tricky. The perpetrator used a 1993 model Cadillac Elante as a weapon. It was registered in the name of one senator. No, I'm not feeling talking about this anymore. Get the okay. Senator's basement. I wish I could forget what I saw there. Tää oli kyllä aika raakoi keissä ei ollut. Eli siis tuo käytännössä oli tota noin niin joku, joka murhas kotirouvia niin sanottu. Ajamalla autolla niiden päältä siis niin monesti, että ne ei ole enää tunnistettavissa ihmisiksi. Ihan silleen jees. Ja se auto oli ilmeisesti rekisteröity jollekin senaattorille, ja nyt se tuossa sanoi sitten, että hän ei halua puhua siitä, että koska se juttu, mitä se näki siellä senaattorin kellarissa, niin oh my god. Varmaan tullaan palaamaan siihen myöhemmin. Ihan silleen mielenkiintoinen ura tällä ollut. Ja mun täytyy tosiaan sanoa se, tässä kun noita yhtäläisyyksiä nyt on, tai tuli viimeksikin mainittua tuosta Twin Peaksista, mä sen ekan kauden sain päätökseen, ja oh my god. Se on kyllä ihan loistava sarja. Ja... se on niinku, tää on melkein kuin Twin Peaksia pelaisi ja se on melkein niinku Deadly Premonitionia kattois. Se on toka kausi nyt menossa, mulla on tuo kun loma tässä kohta puoli alkaa, niin mulla on nyt tarkoitus sitten ahmia se koko kausi. Oli ihan silleen hauska. Eka kausi on 7 jakson pituinen ja toinen on 21 jaksoa, että sen ilmeisesti lähettiin vähän varovasti liikkeelle ja sit se suosio mitä se sai, niin innotti ilmeisesti sitten tekemään pikkasen lisää. Ja mä nyt uskon, että me ollaan oikealla polulla. Tai tiellä tän suhteen. Let's focus on the case at hand. Todellakin. Kato siellä. Murders with the red seeds. Officially the Bureau has not made a statement about these seeds. Some even claim that they are irrelevant to the killings. But after the red seeds were found in a Boston homicide, I've been unable to get them out of my head.
I've even gone through all of the files looking for similar cases. And we found 7 other homicides related to the Seeds. The victims were all young girls. And they were killed in 8 different states. They arrested all 7 murderers, but there's no connection between them. However, we must not overlook there was one thing linking the cases together. And that's the Red Seeds. Aivan, niitä on löytynyt kyllä joka paikasta. This case here in Greenvale is going to lead us to the truth about those Seeds. Don't you think so, Zach? Samaa mieltä. Let's just do what we can do and do our best. By doing our best, I'm sure we'll get to where we need to go. Mä katsoin tuota poliisinauha tuolla, mikä oli, että mikäs helvetin mestä tuo. Mut sit tosiaan se oli se Anna murhapaikka. Tää mistä hänen ruumiinsa löydettiin. Ja ollaan nyt kyllä aika... Ja täytyy sanoa, että tuossa äsken tuo tuollainen view tänne ilmeisesti ehkä ylös, mistä tämä vesiputous lähti, ja se oli jo monikainen talo. Mä otan tuon kortin tuosta ekaan, niin kun mä menen tuohon alueeseen. Niin se on siis oli ihan identtinen Twin Peaksi, se täytyy myös se sanoa. Mä nyt rupean näitä vertauksia löytämään. Älä nyt mene sinne, kun siellä oli se kortti. No? Agent York, I found Isaac and Isaiah. They're over there. Let's go. Good job, Emily. Hello again, Isaac and Isaiah. I hear you're teaching Willie to do tricks. What's your secret? It's easy. Really simple. If he does it right, we give him a treat. A cookie if he does it right. I see. You're very clever. So, tell me, you two, could you perhaps tell me your other special secret with Becky?